Hyvä juhlayleisö, tänään te vietätte suurta päivää. Sain itse olla mukana Syväraumassa tehdyistä haastatteluissa. Kiitos siitä teille. Valitettavasti en pääse tänään mukaan ensi iltaan, mutta halusin lähettää teille tervehdyksen täältä eduskunnasta. Haastatteluiden yhteydessä esille nousi myös karhulinna. Karhulinnan menneisyys kiinnosti minua, mutta te projektissa mukana olleet olitte pohtineet sen tulevaisuutta. Selvitin asiaa hieman ja kerron siitä päällimmäiset nyt teille. Karhulinna on määritelty muinaisjäännökseksi ja sitä suojaa muinaismuistolaki. Aluetta ei ole kaavassa varsinaisesti suojeltu, mutta se on merkitty viheralueeksi. Aivan alueen vieressä sijaitsee kuitenkin kaupungin omistama yleisten rakennusten korttelialue. Olette ehkä mediastakin huomanneet, että aika ajoin tuolle alueelle on mietitty palveluasumishanketta rakennusta rakennettavaksi siihen. Alueen asemakaava on tehty 1974. Ja vaikka kaava on vanha, niin tällä hetkellä ei ole vireillä kaavamuutosta alueelle. Karhulinna siis säilyy osana Syväraumaa myös tulevaisuudessa. Hyvät naiset ja herrat, arvostan ihmisissä sydämen viisautta. Näiden kaikkien Syvärauman tarinoiden takana on paljon sydämen viisaita. Niitä, joille alueen historia ja perinnetieto on arvokasta. Niitä, jotka ovat valmiita jakamaan sitä ja kertomaan tuleville sukupolvillekin tietämänsä tarinat ja historian kulut. Niitä, jotka ovat valmiita tukemaan ja antamaan osaamisensa tällaiselle hankkeelle. Ja niitä teistä, jotka jakavat intohimon ja rakkauden, niin kuin minäkin jaoin oman rakkauteni Raumaan ja erityisesti Syväraumaan. Ilman teitä kaikkia tällainen projekti ei onnistuisi. Kiitos teille jokaiselle omasta panoksestanne. Mielenkiinnolla odotan, että pääsen katsomaan uutta elokuvaanne. Ja haluankin toivottaa oikein paljon onnea ja hyvää ensi-iltaa teille kaikille.